Tiikerit takaa voli. Voidaan sanoa, että jumbokamppailu lentopallon mestaruusliigassa täällä Kokkolassa, tällä kertaa kampushallissa, vähän normaalista poikkeava pelipaikka. Akavoli vei 5-eräisen eräluvun 3-2 Tiikerille pisteen ja sitten Akavolille 2 sarjapistettä tästä pelistä. Tapio Nissi, Tiikeri päävalmentaja. Sellainen kokonaisnäkemys, minkälainen matsi tänään oli täällä uudessa paikassa? No, siis otteluhan oli yhtä vuoristorataa molemmilta joukkueilta, että välillä mentiin pitkäkin pinnaero oli, mutta aina jompikumpi kampes lähelle ja hyvin semmoinen epätasainen, epämiellyttävä peli voi sanoa, että ei tuntunut oikein, että missään vaiheessa lähtee lentoon se koko homma, että meillä oli niin kuin hyviä saumoja oli monessakin paikkaa, mutta nyt pitää sanoa, että nyt harmittaa ihan oikeasti, että en vaan niin kuin ymmärrä, että miten me saadaan noista tuommoinen jännitys päälle tuohon peliin, vaikka ei niin kuin mitään syytä siihen olisi, että se näki kyllä, että tämä ei ole ihan balanssissa. Niin jännitystä pelissä näkyykö sitten nimenomaan ratkaisuhetkillä sitten esimerkiksi 5. erä, niin oli vähän jo teille niin kuin tyrkyllä 3 pisteen johto, mutta niin vaan siinä jotain tapahtui ja kaveri vei sen 5. erä itselle. Niin vei, että hyvä syöttövaihto ja meillä sitten taas vastaanotto pikkasen alko niin kuin murenemaan siinä tiukassa paikkaa ja se on ja sitten toisaalta kun Fredrik Gustafssoni tiedettiin, että mihin passit tulee, niin siellä oli, taisi olla parhaimmilla 5 miestä torjumassa, mutta ihan niin kuin, en tiedä, se vaan niin kuin mureni siinä yhdessä vaiheessa. No eikö tuo yksi tullut piste, niin enkä mä saa sua millään siitä iloiseksi? No tietenkin, niin kuin äsken sanoin tuossa, että pitää olla tyytyväinen siihen, että siinä oli jopa menossa kaverille se täysi 3 pistettä, me 1 sitä kuitenkin napattiin, mutta en mä tiedä, jumbofinaalista 1 piste kotikentällä yli 700 henkeä katsomassa, niin ei se, oltaisiin me haluttu vähän antaa yleisölle vähän parempaa, mutta kyllä ainakin Gustafsson ja kannattaa tulla katsoa, että meidän pitää saada siihen kaveri vaan hyökkääjäksi. No Gustafsson on 60 passia, vaan 8 virhettä ja pisteitä 33 ja taisi olla 5 tai 6 ässää, että ihan kohtuullinen debyytti 2 yhteisen treenin jälkeen. Niinpä, että siinä se on se ero ammattimiehen kanssa ja sitten se, että mitä me touhutaan tuolla harjoituksessa. Meidän pitää vaan niin kuin yksinkertaisesti löytää siihen semmoista rotia ja tekemistä siihen meidän harjoituksiin. Niin kuin mä sanoin äsken, että myöskin minun pitää tässä katsoa vähän, että minkälaisia asioita me tehdään harjoituksissa, että nyt pitää alkaa jo se totinen työntekeminen, että kyllä harjoituksessa saa hauskaa olla, mutta kyllä sillä tosissaan pitää tehdä. Ja Fredrik näytti tänä päivänä, että minkälainen on ammattimies, kun se tulee kentälle. Tuo syöttäminen on minusta niin hienon näköistä, että se on melkein rotaatio kuin rotaatio, niin yhden S:n paukauttaa valit ainakin. Ja sitten niitä pahempia syöttöjä siihen, niin sitä me, tuommoista me kaivataan. Ja toivottavasti Fredrik tuo sitten meille sinne harjoituksiin tosiaan sen tekemisen meiningin. Tänään näytti vähän siltä, että paikotellen siinä varsinkin pelin alussa, niin Gustafssonkin passit tuli vähän ehkä liian matalina, niin ei mies päässyt paukuttelemaan, mutta sitten kun passi tulee kohdalle, niin kyllä se kovaa tulee ja korkealta. Niin on, kun tietenkin meillä on tilanne se, että ollaan kaksi kertaa vasta harjoitukset käyty ja nyt tämä yksi peli, että siinä on ihan selkeitä puutteita siellä on, mutta kyllä sitä yritetään koko ajan tuossa korjata ja korjantukin paljon, mutta vielä siellä tulee semmoisia lapsuksia, että ei pystynyt oikein Fredrikki tekemään niistä mitään, mutta tarvitaan harjoituksia alle. Tapio Nissi, kiitoksia haastattelusta ja päätä pystyy. Joo, eihän tässä auta muuta kuin pää pystyy ja tiistaina pajalle.